Morjens, Mikko Leukka tässä ja tänään puhun juoksutapahtumaan valmistautumisesta ja nimenomaan henkisestä puolesta. Sen lisäksi on video tarjolla siitä fyysisestä puolesta. Mutta nyt pitäisi miettiä sitä, että miten oikeastaan juoksutapahtumaan valmistaudutaan henkisesti. Isompia juttuja on se, että sä etukäteen jo tiedostat, että sulla on 7 eri vaihtoehtoa, miten siinä juoksutapahtumassa voi käydä. Ja se sun pitäisi kertoa tosiaan itsellesi ja varautua myös siihen, että mikä tahansa näistä voi tapahtua ja ihan aina se ei ole pelkästään itsestä kiinni. Mutta lähdetään purkamaan, että mitä ne vaihtoehdot on huonoimmasta vaihtoehdosta parhaimpaan. Ja kaikkein huonoin vaihtoehto on tietysti se, että et pääse edes sinne lähtöviivalle. Sehän voi johtua vaikka siitä, että myöhästyt tapahtuman lähdöstä, nukut pommiin, tai sitten se voi johtua siitä, että sulla on just paha vatsatauti. Yleensä ne syyt, miksi sinne ei päästä sinne lähtöviivalle, niin on sellaisia, mihin välttämättä ei itse voi vaikuttaa. Ja tässä kohdassa, miten me sitten lähdettäisiin purkamaan sitä, niin täytyy olla armollinen itseä kohtaan tuossa kohtaa. Ja sen takia, että koska silloin kuitenkin voi olla sinne karkea 10% mahdollisuus, että tulee joku syy, että sä et vaan pääse lähtöön, niin vuodessa kannattaa osallistua useampaan juoksutapahtumaan. Ei saa olla liikaa sen yhden kortin varassa. No sitten se toisiksi huonoin vaihtoehto on se, että pääset kyllä lähtöviivalle, mutta sitten tapahtuma jää kesken jostain syystä. Ehkä sulle tulee huono olo matkalla tai ehkä sä lähdit vaan liian kovaa ja energiat loppu kesken matkaa ja sit jouduit jättämään leikin kesken. Useimmiten silloinkin se syy, minkä takia sä oot joutunut jättää sen kesken, on ollut painava. Ja sille ei hirveästi olisi voinut mitään. Et ehkä sulla oli joku piilevä vamma, joka sieltä puhkesi. Oli vaikka akillesjänne vähän kipeänä ja sitten se meni tulehdukseen asti tai reisi kipeytyi, mitä tahansa muuta. Totta kai sitten on niitä tilanteita, että keskeyttäminen oltaisiin voitu välttää. Joskus on niitä päiviä, että sä et vaan henkisesti pääse eteenpäin, että tuntuu vähän raskaalta. Ja silloinkin pitäisi olla armollinen itseä kohtaan, koska silloin yleensä siellä sit taustalla on jotain asioita. Mä oon itse jättänyt niinkin lyhyen kilpailun kuin 800 metrin kilpailun kesken 600 metrin kohdalla. Silloin mä olin lähtenyt liian kovaa ja sit mua vaan harmitti niin paljon, että itseäni silloin 15 vuotta vanhempi kaveri pääsikin mun ohi siinä kohdassa, niin ego ei enää kestänyt. Mutta ultrajuoksuissa ja maratoneilla keskeyttämiset on tyypillisiä, että silloin jos on lähdetty liian kovaa ja huomataan, että se vauhti vaan hiipuu ihan älyttömästi, niin monesti on vaan tosi paljon fiksumpaa sit jättää kesken. Kun se, että jos me runtataan sitten se tapahtuma loppuun silloin, kun me ollaan tosi väsyneitä, niin siitä ei välttämättä mitään tule. Ei se siinä tietysti aina tyytyväinen saa olla ja se on ihan hyvä paikka kerätä sitä omaa nälkää niitä tulevia tapahtumia kohden. Mut sitten lennään niihin parempiin vaihtoehtoihin. Seuraavaksi sitten sitten tietysti seuraava on se, että pääset maaliin, mutta sitten et saavuta sitä tavoitetta, minkä olet asettanut. Jostain syystä sitten sinä päivänä ei kulkenut. Ehkä se saattoi olla, että sinä päivänä oli tosi kuuma tai tosi kylmä ja se vaikutti siihen. Itselläni tällainen haastava juoksu oli vuoden 2024 keväällä, kun siellä Kaarinassa oli -2 astetta lämmintä ja koko ajan sato lunta. Ja olin tehnyt tavoitteen, että juoksen 130 kilometriä sinä päivänä ja tajusin sen jo ensimmäisen parin tunnin aikana, että tässä kelissä ei mitenkään voi pitää yllä sellaista samanlaista juoksuvauhtia, mitä sitten optimiolosuhteissa 10-20 asteen lämmössä. Ja myöskin
kun oli niin kylmä, niin se kuluttui enemmän kropan energiavarastoja. Niin muutaman, siinä oikeastaan juoksun puolivälin keppelä oli jo heivaamassa juoksua, koska tuntui, että huippaa älyttömästi ja vauhdit oli tipahtanut. Mutta siitä sitten selvittiin sillä, että syötiin vaan vähän enemmän energiaa, lisättiin energiansaantia, niin pääsin hyvin maaliin ja olin kisassa toisena. En ihan sillä tuloksella kuin ajattelin, mutta eipä juuri kukaan muukaan siinä kisassa tehnyt mitään omia ennätyksiä. Ja todella moni keskeytti ja heistäkin, jotka pääsi maaliin, niin melkein, tai itse asiassa kaikkien kanssa, joita juttelin, oli lähellä jättää se leikki kesken. Eli olosuhteeseen nähden niin olin kuitenkin tosi tyytyväinen tähänkin. Ja sitten päästään niihin hyviin vaihtoehtoihin. Mä kehotan, että jokaisen juoksutapahtumaan sulla on 3 tavoitetta. Minimitavoite, mihin sä oot tyytyväinen. Sitten on keskitavoite ja sitten on ylätavoite. Eli joku näistä 3, kun täyttyy, niin se tietysti lisää sun tyytyväisyyden astetta. Minimitavoite pitäisi olla sellainen, että huononakin päivänä sä pystyisit pääsemään siihen. Ja etukäteen kerrot, että nyt sä oot tyytyväinen, jos sä pääset tähän tulokseen. Keskitavoite on sellaisen päivän, kun kaikki on suht ok. Ja sitten se huipputavoite on sellainen, että sulla on ihan huippuolosuhteet juosta ja sä todella saat kaiken irti kropasta. Ja sitten on vielä se 7. vaihtoehto, että jos sä pystyt tekemään sit peräti oman ennätyksen, niin se on aina kova juttu. Ja tässäkin kohtaa kehotan miettimään omaa mentaliteettia. Et itse nuorena keskimatkojen juoksijana en ole aina tyytyväinen, jos vaikka tein oman ennätyksen, kun piti tehdä se ennätys isolla marginaalilla. Niin lähtökohtaisesti omaan ennätykseen pitää olla aina tosi tyytyväinen, ellei onnellinen. Ja sen pitää riittää. Ja yleisestikin, jos kerran vuodessa pystyt parantamaan jotain tulosta, niin se on ihan riittävä taso. Varsinkin jos puhutaan työssä käyvästä kuntoilijoista, joka ei nyt ole ihan huippu-urheilija, niin ylipäätänsä meidän pitäisi miettiä sitä, että miten me suhtaudutaan tuloksiin ja treenaamiseen. Se tulos ja se tapahtuma itsessään, se ei saa olla se tärkeä juttu, vaan se tapahtuu vaan nimenomaan niin päin, että kun sä treenaat ja sä pidät yllä, katot sieltä niitä treenatessa, että miten sun kilometrivauhdit kehittyy ja huomaat, että siellä tapahtuu sitä kehitystä, niin se on se kaikkein tärkein juttu. Ei niinkään se, että realisoituuko se jonain tiettynä päivänä. Ja myöskin se, että me arvostetaan sitä, mitä kaikkea muuta hyvää se treenaaminen tuo meidän elämään, eli lisää energiaa ja lisää jaksamista, eli kaikkea tämän tyyppistä. Ja ylipäätään se, että minkälaisella ajatusmallilla se jatkuva ennätysten jahtaaminen voisi olla mahdollista, niin tätä on pohtinut tässä vuosien varrella, kun on satoja eri ihmisiä treenannut. Yksi tärkeä ominaisuus on positiivinen minäkuva, että sä luotat itseesi ja olet tyytyväinen siihen, että teet parhaasi, se riittää. Ja uskot. Tämä on sellainen yksi peruslähtökohta. Ja sitten myöskin se positiivisuus siinä, että jos on aurinkoinen päivä, kun lähdet juoksemaan, niin toteat, että tämä on hyvä juttu, sä tykkäät auringosta. Jos on viileämpi päivä, niin toteat, että tämä on hyvä juttu, koska nyt mä pystyn juoksemaan kovempaa. Eli yritetään aina löytää niistä olosuhteista ne positiiviset puolet. Ja ylipäätään se, että jos pystyt kestämään hiukan sitä kovassa juoksussa tapahtuvaa kipua paremmin, niin se auttaa. Tähän on olemassa paljon tehokeinoja. Ylipäänsä se, että kipua ja pientä haastavaa tunnetta, niin sitä me ei voida poistaa. Mutta se, että miten me suhtaudutaan siihen, niin siihen me voidaan vaikuttaa paljonkin. Ja jotenkin se ymmärrys siinä, että kuinka hienolta se tuntuu, kun haastetaan itseämme, se tuntuu vähän pahalta, kun se on positiivista kipua. Niin siihen kannattaa keskittyä. Me voidaan keskittyä hengitystekniikkaan, jolloin se ei ole niin läsnä tosiaan se kivun tunne. Tai sitten me voidaan miettiä erilaisia mielikuvia. Mun itse yksi oma lempimielikuva on se, että mä olen kenraali Hannibal Barca, joka on
sotanorsunsa ohjaamossa ja mä oon ikään kuin linnoitan itseni tonne pään sisälle. Ja mä en tunne sitä, mitä se sotanorsu tuntuu, että mä vaan käskytän sitä kroppaa eteenpäin. Niin se auttaa mua merkittävästi vähentämään sitä kipua. Ja siis tosiaan tietty rauhallinen hengitystekniikka, niin se auttaa myös. Ja sitten mä käytän itse erilaisia värssyjä, mitä mä kehittelen pikkuhiljaa siinä matkan varrella. Se voi olla jotain hauskaa kilpakumppanista tai sitten aika paljon mä mietin myös sitä, että miltä siellä maalissa tuntuu. Ja oikeastihan tietenkään aikaa ei ole olemassa, vaan sä oot jo siellä maalissa nauttimassa jäätelöä ja suklaata. Ja sulla on siellä mitalikaulassa ja olet tehnyt oman ennätyksen. Tätä mielikuvaa mä käytän aika usein, että nimenomaan sitä, että oikeasti mä olenkin jo siellä maalissa. Eikä siinä mitään, tämähän jopa tietyllä tavalla saattaa olla totta. Mutta sitten ylipäätään se, että yleisesti meillä pitää olla kyky siihen, että me pystytään, meidän mieli on myös psykologista joustavuutta. Että matkalla voi tapahtua erikoisia asioita, vaikka joltain juomapisteeltä ei saa urheilujuomaa tai juokset harhaan. Et mitä nopeammin sä löydät sen, että sä pystyt suhtautumaan siihen ja toteat, että okei, ja oot valmis ottamaan vastaan kaiken mikä tulee, niin se auttaa tosi paljon. Sehän tekee susta vaan vahvemman. Niin kuin haastavimpia kohtia itsellä on ollut vuoden 2023 joulukuussa, kun lähdettiin tekemään 24 tunnin pariviestin Suomen ennätystä ja ensimmäinen osuus juostua kävikin ilmi, että me ei saadakaan vaihtaa 400 metrin välein, vaan minimivaihtoväli on puoli tuntia, joka muutti ihan täysikokoisen kisan luonteen tosi paljon rankemmaksi. Ja sitten ei muuta kuin sitä nieleskeltiin hetki ja todettiin, että okei, näillä mennään. Saadaanpas tästä entistä haastavampi tapaus. Ja uskomatonta, mutta saatiin näilläkin uusilla säännöillä tehtyä se ennätys. Se on ollut henkisesti varmaan yksi haastavimpia paikkoja. Ja tosiaan ollaan kiitollisia siitä, että ylipäätänsä päästään sinne lähtöviivalle, päästään hakemaan uudenlaisia lukemia ja meillä on selkeitä tavoitteita. Sitten siellä on monesti siinä, kun olet lähtöviivalla, niin siellä on paljon jännitystä. Ja se jännitys ei ole huono asia. Englanniksi käytetään sekä termiä excitement ja myöskin anxiety siitä jännityksen tilasta. Ja meidän pitäisi ehkä valita se excitement, eli sä ootkin vaan innoissasi. Sä oot innoissasi siitä, että sä pääset tavoittelemaan sitä ennätystä. Sen takia se sydän hakkaa, sen takia sun syke on vähän nousussa. Eli jännitys on kropan valmistautumista siihen itse koitokseen ja se kannattaa ehdottomasti hyödyttää. No sit kuitenkin on hiukan niitä kikkoja, että tietyt rutiinit siinä alkulämmittelyissä aina auttaa, mutta sitten toinen mitä itse totean, että on todennut, että jos mä juttelen paljon ihmisille ja olen ystävällinen kaikkia muita kohtaan, niin se kyllä vähentää sitä jännitystä ja toivotan kaikille tsemppiä, koska kaikkia jännittää. Mutta lähtökohtaisesti, jos sä oot treenannut hyvin, niin eihän siinä ole mitään jännittämistä. Se juoksu menee miten menee ja siihen loppupeleissä meillä on aika vähän sitten sitä liukumavaraa, jos meillä on järkevä vauhdinjako. Ja ylipäätänsä toinen vielä yksi tärkeä ominaisuus on, että me pystytään vahvasti keskittymään siinä ihan puoli minuuttia. Sä mietit tarkkaan, mitä sä teet. Ja siinä kaikkein ehkä mun mielestä tärkein kulminointi on se, että sä tiedät, että sä et lähde liian kovaa sen porukan imussa siihen juoksuun mukaan. Koska 80% juoksijoista lähtee keskivertotapahtumassa liian kovaa. Älä kuulu heihin, vaan kuulu heihin, jotka lähtee rauhallisesti ja käytän itse sellaista tsemppausta siinä juoksutapahtuman loppupuolella, että mä lasken pluspisteitä jokaisesta ihmisestä, jonka mä ohitan tapahtuman puolivälin jälkeen ja miinuspisteitä jokaisesta, joka ohittaa mut. Ja lähes aina mä kerään niitä pluspisteitä huomattavasti enemmän. Ja silloin mä tiedän, että kun mä oon lähtenyt riittävän rauhallisesti, niin se on mahdollista.
sen lisäksi sellainen ominaisuus kuin rajaton maailmankuva auttaa valtavasti. Se tarkoittaa sitä, että meillä on sellainen ajatus, että mikä tahansa on mahdollista. Ei ehkä siinä yhdessä tapahtumassa, mutta ylipäätänsä. Eli sillä sun kehityksessä ja vauhdin parantumisessa juoksussa, niin sillä ei ole rajoja. Pystytään tekemään ihmeellisiä asioita. Ja sen avulla tosiaan pystytään tekemään. Eli lähtökohtaisesti, kun olet lähtöviivalla, hyväksyt sen, että olet hiukan jännittynyt. Se on hyvä asia. Olet valmis ottamaan nöyrästi vastaan sen, mitä tulee. Fokusoit siihen, että loppuvaiheessa viimeistään tuntuu jonkun verran ja se kuuluu asiaan. Ja mietit sitä, että joka uuden kerran, kun sä oot siellä lähtöviivalla, sä oot todennäköisesti henkisesti vähän vahvempi kuin aikaisemmin. Ei muuta kuin tsemppiä koitoksiin.